työntekijän lippuaivalta lähdetään liikkeelle. Hiltunen ykkösenä, ruotsalainen oli kakkosena, näin nousee Veli-Matti Hyvönen tuohon kakkospaikalle. Koskaan ei voi mitään sanoa varmaksi ennen kuin ruutulipulle ollaan tultu. Seuraavalla mennään. Kakkosena tulee Hyvönen, kolmantena ruotsalainen. Näin sieltä Hiltunen edelleen Vemat VV:llään tulee kärjessä, jos se on väärässä ykkösenä, kakkosena tulee Veli-Matti Hyvönen, kolmantena Timo Ruotsalainen. Loppuun saakka kestää puoli kierrosta, siellä on vielä kutosella ajettavana. Ja näin, Hiltunen pikkuhiljaa saa siinä vaan lasketella nyt sitten aivan rauhassa pappaluokan voittajana. Savo JM pappaluokan voittajana Veli-Matti Hiltunen kakkosena. Ja kolmanneksi Timo Ruotsalainen. Näin päivän ensimmäinen finaali ajettu. Ja näin ruotsalainenkin vähän nautiskelee. Oli Iisalmen sprintissä. Suvi ajo, oliko muutama 100 metriä autopaloa, jos en väärin muista, niin ei kun Petriinahan se oli, joo niin olikin kyllä, Matti muisti oikein. Ruotsalainen kärjessä, Suvi Mikkonen kakkosena ei silloin. Kunnolla Suvi Mikkosta. Suvi joutuu koko ajan siinä kyllä katsomaan peiliin, että siinä on pari auton mittaa ainoastaan eroa. Yrittääkö Heidi ulkokautta? Ei yritä. Ei vielä ainakaan. Nyt sitten koittaa sisältä. Ei onnistu. Jonna Ruotsalaisen. Ja nyt vasta sitten Jonnan auto. Suvilla ei käynyt sellaista harakiviä, nimittäin on nähnyt sellaisenkin tilanteen, piikissä menevä auto keskeyttää
toiset tulee niinku Köyhäntalon porsaat perässä ja keskeyttävät. Tämäkin on nähty. Näin lähdetään hetken kuluttua viimeiselle kierrokselle. Suvi Mikkonen ykkösenä, Heidi Long kakkosena. Kolmantena tulee Johanna Juntunen. Harmin paikka tosiaan, että Jonna Ruotola. Takana tuleva ei anna niin herkästi sitä ohituspaikkaa. Suvi ottaa tarkasti tuon nelospisteen mutkan. Tuossa on monta kertaa pikku lipsahdus tehty ja päästy kuittaamaan. Ja näin tullaan ruutulipulle. Heidi Long ja Kiuruveden nuo. Kolmantena ruutulipulle Johanna Juntunen, Lapilainen autourheilija. Ja näin turvalippu alhaalla ja lähetystyöntekijän lippu heilataan, lähdetään liikkeelle. Ja katsotaan. Reisjärven urheiluautoilijoista Autosoppi Fiatillaan tulee ykkösenä, kakkosena on Kosti Kärkkäinen. Johdolla. Tullaan edelleenkin kakkospaikkaa, pitää siinä Kosti Kärkkäinen, Kiuruveden kuljettaja, kolmantena numero 48, Pertti Sakarinen. Kärki tulossa siellä varikkokurveissa, lähdetään hetken kuluttua viimeiselle kerrokselle. Lasse Kankaanpää ja Naikosella ja Otto Ryhty viimeisenä tässä. Ja Kankaanpää tulossa sitten ruutulipulle, kun saadaan Ryhty pois tuosta edestä. Ryhty lähtee hetken kuluttua viimeiselle kerrokselle. Ja näistä ruutulippu. Lasse Kankaanpää, Reisjärven urheiluautoilijat ottaa. Kakkosena Vertti Pakarinen, toinen urheiluautoilija. Kolmantena maalissa Henri Niskanen, Kiuruveden UA. Neljäntenä tulee sieltä sitten Kosti Kärkkäinen, Kiuruveden urheiluautoilijat. Ja viidennestä sijasta taistellaan, ja viidentenä tulee siinä Ville Kuusainen, Äänekosken